Let's ready for instant victory! Ring meidät, Thompson! Ei vittu, mulla jäi tää... Vittu, noin valot häikki. Arvatko mitä? No. Mitä sä teet? Moottori saa jäpä. Onko? Sahajäbä. Kipas onki. Mulla pitää tää peli ihan homoon. Maissi peltoni on turvani! Oho! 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 Ainakin sapoton. Mulla jäi muuten toi edellisestä roundista toi... Oh boy! Ajattelin vaan kertoo! V ottaa kyllä. Hei, V! Mä tuhoon täältä yhtä koukkua. Jos oikein hyvin käy, niin se lähtee tuomaan tänne päin. Ei lohduta, kun tässä on vieressä toinen. Tossa on. Joku kyykkää mun vieressä, mä veikkaan sen moista. Ei. Joo, mä nostan sut sit, kun se lähtee. Mä korjailen täällä vähän generaattoreita. Kukku! Et nostanut mua ylös! Help me! Help me, help you. I will help you. Kiertää moistina tönöön. Do. Mun takavasen. Kiitos! I'm out! Oliko se muisti? Tekikö muisti sen? Ei vittu! Se sai sen nyt samaan. Sinä teit tempun vanhanaikaisen. Mä lähden ryömii. Kohta saadaan ek... Oi! Toi oli kyllä niin väärässä kohtaa muka. Okei, onks sillä Iron Crab? Mä en tiedä sanoa. Vittu se löys. Moisti! Ai se löysi sut, voi passa itse pronomini. Okei, elikkä se hakee niinku oikeesti... Varmaa tappoja. Vittu mikä muumia. No se on varmoja pisteitä, se on varmoja kynsiä. Joo, korjatkaa vaan, ei kannata edes yrittää tulla tänne. Onks se rauhan niin? Joo, mä oon korjaamassa täällä susta katsottuna kaukana edessä oikein. Niin mäkin on kaukana edessä. No, pitää se munkin joskus kuolla. Joskus munkin pitää kuolla. No kukahan tässä on viimeiset niinku... Karelia. Varmaan 8 roundia putkeen. Se on rank 16 Iron Graspi. Perkki! Vasen. Okay. Mistä? Mun vasen. Tuskin tuosta seinän lävitse tulee, jos niinku katsot vähän suuntia. Joo, tossa on koukku. Siinä jo. I fix! Ei kun rikos. Korjaa. I fix! Toi randomi korjaa generaattoria sillä pikkumökissä. Hyvä. Me pysytään sitten täällä ovella. Hei. Ei mitään. Saaksä korjattua sen? Ollaan Markku! Nyt, jos ootte sen, on täällä nimittäin. Käykö yläkerrasta korjaamassa? Siellä korjattiin jo. No korjatkaa joku toinen. Jee! Tuli mitä saattaa, tässä pyörii tuo tappajan tuolle. Tunas tappajan, juoksee karkkuun, avatkaa ovi. Tappaja on tuolla törkeen kaukana meistä, me keritään juokseen pakoon ihan hyvin. Tuo yks randomi lähti juokse teitä päin. Hyvä. Perässä. Hyvä. Mene sitä vastaan. Jaha. Hei, ei kai sinut sitä, että... Joo, se sai se. Elkää mitään. Karatkaa. Sorry boy! Jos... Every man from themselves. I'm sorry. Tarvis mustaa maalia ja teippiä ehkä. Tai puukittia. Mutta meidän pitää korjata generaattoreita. Ja se on nurse, in case you know. No. Shut up, nurse. Oh god. It's a nurse. Nerd. Sakanas. Mistä oot? Ah, give me points. Kiva. Squeak. I give you power. Tuo generaattori lähe, missä posa otettiin, on tappanen. He! Me valittiin lokaali paikkamme hyvin. Jep.
Ihan vaan sankari sun. Se on sankari. Oh boy. Hiukan se on tossa lähellä, voi herra jumaa. Mä saan flashlight, fuck yeah. I bail out! Se ei nähnyt mua. Keisari... Mä en bail outtaa nytte. Mä oon vaan ihan vitun pokkana tässä. Tossa mäen päällä on koukku. Mua ei pahemmin kiinnosta. Anna siinä kohtaa, kun sulla on työkalupakki, niin sun pitäis, kun kaikkia koukkuja pitäis kiinnostaa. Hei, mä tekoot harhautuksen. Tein harhautuksen. Ei, siellä se on mäen päällä. Mikä pois? Ei, tossa se seis. Miks me... Siis tää on niinku niin vanhan... Voi jessus! Sä näet ihan yhtä hyvin, vaikka sä katsot sitä mistä kulmasta. Pois! Ei, mutta se... Koska mä se pääsi itse siitä koukusta irti. Se hyppäsi itse pois. Ihan sama. Se lähti mun perään. Tos pellolla on talon myös. Että humpas onnista päätellä. Mun luo! No nyt se lähti liikkeelle. Minne HOH! Se? Siitä se viipelsi välit lävitte, kun mä oon tää kaapissa. I'm out! Kiinnostaa mun. HA! Mä menen korjaa toista. Raspi! Nonni, mä sain sabotaasipisteet. I'm useful! Käveli mua päin, eikä lähdy mua. Älä. Tästä talon vieressä korjaan. Kuka rohistelee maissipellossa? Olenko se minä itse? En tiedä, mutta toi on ihan vitullinen puu sille. Olen maissipellolla. Jaha, moi! Olen moro! Hyvä. Poistan, se seuraa minua. No, mä näen tappajan. Tappajan tuolla. Varokaa! Ei varota. Vittu tuo puusiliimä! Käveli, vittu se ehkistä. Ja on niin helppo paikallinen. Olla... Sankarillinen! Se liivas. Tässä on vaan se huono puoli, että me menetin kynnen sen takia. Jotenkin ikävää, että me päästiin tänne. Mä tiedän nimittäin, siis mä tiedän vaan yhden generaattorin paikan tässä kentässä. On, mä oon yhden generaattorin tyyli. Homo. Se on nurseellinen energia. Tästä mopista, missä on generaattorit. Anteeksi, mun on nyt kyllä pakko laittaa tätä valoja pienemmälle, koska... Mä haluun nähdä ton... Haluun nähdä tän kentä. Se meni tonne vasemmalle, se tappoi. Kiva, mäkin on vasemmalla. Näkikö, kun mä menin kaappiin? On ainoa kysymys. Näkikö se, kun mä menin kaappiin? Näki! Vissu! Siinä kohtaa, kun sanoit, että tulee vasemmalle, niin mulla prokkas perkki, ja sitten se syöksyki tuosta seinien läpitte. Lähti pois, eli erehty. Joo, ei oo tässä lähellä enää. Mä teen harhautuksen. Mutta kun yksi ilmeisesti korjaa, yksi on kaukana kaikesta ja moistuis joku jokseen kohti. Kintuissa tai no joo, en mä muista mitään. Kiitos! No meni nyt. Pelastakaa se vitu! Koko ajan! Täh? Ihan pokkana rikkoota. Mä oon ylhäällä korjaamassa, että saa tulla jeesä jos haluaa. En tuu. Nähtiin äsken mitä tapahtui. No.
Älkää sitten enää ikinä mökö kappiin piiloon tai tutkii kaikki kaapit. Saatana. Ei ollut tankkuu. Sai sydäriin. Niinku sisällä käytiin kuitenkin. Onko tämä eka generaattori vasta? Oli ohi! Toistaa! Oh boy. Minä tuli vähän tenkkapöön. Joo, tenkkapöön. Se moistiettiin sua. Kyllä täällä joku kräppi on. Onnesta täällä on vaan koukut rikottu ja sä käytit aikaa siellä turhaa. Oho, what the fuck? Hyvä. Nähän taas, olen jupi pipukari ja vaihdan paikkaa. Mitä mua teputtaa? Onko teillä generaattori korjauksen alaisena? Ei, mä en jää tohon kellarin yläpuolelle kyllä korjaamaan, sanotaan kyllä. Onko se pikkumökissä vai isossa talossa? Pikkumökissä. Onko teillä generaattori korjauksessa? Mulla on työn alla. Joo, molemmat korjaa talossa. Joudun koukkuun. Valmis! Mä luulen, että tässä ei käy kovin hyvin. Tässä ei käy hyvin. Jes, kävipäs. Mä oon vaan ekan kerran koukussa. Ovi auki! Pysyy tossa mun yläpuolella. Lähtee. Ei pysy yläpuolella. Mä näin meina sen perkillä 6 sekuntia tossa. Ja nyt se huutaa siihen malliin, että varmaan lähti kyllä pois. Sanoppa muuta. Kaikki ovet alas. Mä olisin trapdoori. Hei, piispa kävi. Ai tappaja! Piispa tulee ja pelastaa. Päästikö te ulos? Joo. Joo, se on just vastakas siellä. EI! Ovelle jäi! Tässä lähellä on juksupaikka. Juoks. I take one for my team. Nyt juoks. Vähän moistii. Me ollaan tossa piispan kanssa tossa toisella ovella. Ja jos tulee sun perässä. Mä kuulen! EI TAAS SAMAA PAIKKAA! Hei vit... Nyt mä en voi enää pelastaa, sori. Hei tuu tänne! Ei! Ei piispa! Älä nyt hiilaa sitä siinä! Tuhmo! Oi se pääsi Ville! Asylum! Struklaa. EI! Look at you boys! Help me! All for the winner! Onks se toinen ovi kans täällä auki? Oh, kaikki ovet on auki. Se saa sun kohdalla, eikö saa? Joo. En mä näe sitä! Apua nyt! Mä kuolen. Yeah. Hyvä. Piispa tulee ja jeesaa. Okei. Okay. Hän tulee. Juoskaa, juoskaa, juoskaa. Nyt! Mä uhraudun. Mulla on niin paljon pisteitä, juoskaa. Missä se toinen ovi on? Ei vittu, tää oli suurin virhe, mitä ihminen voi tehdä, mutta ei se haittaa. Mut hei! Mä ryömin ylös. EI TAAS! EI! Tell my family! That I love them! Tell them! Hei, jos se löytyy... Se löytää. Meitsi lähtee hane. Oh boy. Sori, eka vappi, mikä ei ollut maissipellussa, heti kuolin.